Oi. Oi, hyvä. Siitä oma peli. Oma peli. Kädet oikealle paikalle heti. Hyvä. Pidä nyt. Kädet lyhkäisenä. Kyynärpää elälaita sinne lantiolle. Kyynärpää sisään. Vasemman käden kyynärpää sisään. 2 minuuttia aikaa. Anna se kääntö sun oikealle. Käännä rintamasuuntaan vasemmalle. Lavat matkoon. Oi, hyvä. Paino päällä. Kädet lantiolle, Mikael. Kädet lyhkäisään sinne lantiolle. Kyynärpäät sisään, just sinne. Kyynärpäät sisään vaan sinne. Ja vaan kyynärpäät tiukkana siellä sisällä, anna sen kaivaa niitä. Oikea käsi kans kyynärpäille sisälle. Ota käsi takaisin itselle. Minuutti jäljellä, anna se kääntää sitä kättä sinne vaan. Kyynärpäät takaisin sinne. Just no, omalla kädellä jeesaat sitä. Anna käsi triangeliin. Just noin. Ja takaisin taas käsi. Kädet lantiolle, Mikael. Kädet lantiolle. Kyynärpäät edellä lyhkäisenä sinne sisään. Sitten sä saat tehtyä. Milloin pitää tuoda polvi edellä jalkakättä. Koska ainakin hampaa. Minuuttia jäljellä. Kädet lyhkäiseksi ja sinne lantiolle. 20 sekkaa. Se lähtee kuitenkin yrittää jotain. Joo, nyt purista. Pyörä vaan käsi takaisin. Pyörä puhelimeen. Anna mennä, purista! Noin!